Lehmätän tänne pujottaisin, ettei se heti sitä veisi. Se kala meinaa. Pannaan tuolla puoli virattomasti tuohon. Se voisi vaikka vahingossa ottaa naamaan. Kattokaasko, jos näette, niin tasapainotus on luonan. Pistin pari haulia lisää. Älkää kysykö minkä kokosi. Kauhea virtaus on tänne päin. Edelleenkin. Parempi kuin heitamma toiselle puolelle. Täällähän näyttää olevan pyyntiin tarkoitettua lummettakin. Tätä jatketaan niin kauan, että saadaan paistingalla. Tämähän on vähän niin kuin vetouistelu ongella, kun se menee tonne päin koko ajan. No, kohta se tyssä. Nyt alkoi toi jarruttaa pahasti. Pahasti. Hei vaan, hevosia tulee tuolta. Moro, moro. Heppa tyttöjä. Koittais tuolta matalasta ensin. Tai ensin kun... Niin ensin, ennen kuin mä syvennän tota. Ei taida olla pintakala.
lähti taas nyt sieltä puhujasta sitä kalaa. Takatuuppari meni siinä. Koitetaan tuommoista 2 metristä ensin. Tän on yleensä ne on laiturien alla ne kalat, mutta on ihan tosta. Lähdetään tosta hiihtämään. Mainingit lyö asfaltille. Oletteko ennen nähnyt? Oho, turpo huutaa. Varmaan on Scania. Piu! Kyllä mä näin sanoisin. Kyllä mä näin sanoisin, että oli. Saadaan saada seuraa. Eikö tää toimikkaa, että mulla on ilman paitaa? Ne tulee silti tänne kaikki. Ja mä sammutan kumminkin tän värkin. Oho. Täältä lähtee romuauto. Romuauto tuli sieltä. Mä ajattelin, että se tulee tänne. Täällä mitään kalaa tule, mutta ihmetellään maailman meno ja veneitä katsellaan ja mitä milloinkin. Huskyvene. Kyllähän ne.